No niin, Konstaa. Lähdetään liikkeelle parin asian kanssa. Kerro pikkasen, mitä tuon käden kanssa kävi Australiassa talvisarjassa, kun nyt on joutunut kuntouttamaan. Kaksi lyöntiä tuli tuohon heittokäteen, eli tälle puolelle sekä tälle puolelle. Ja sitä kautta en ehkä ottanut tarpeeksi vakavasti niitä osumia, vaan vanhasta muistista, että vaikka vähän osumia tulisi, niin pystyy pelaamaan, niin jatkoi syöttämistä. Jolloin kun nämä lihakset tästä oli poissa pelistä, niin täällä on useali jänne täällä kyynärpää sisäreunassa, niin se otti sen jarrutuksen vastaan ja eihän se sitä voimaa kestänyt ja siihen tuli pieni repeämä. Kävin magneettikuvissa Australiassa ja lääkärille ja sanottiin, että ei tarvi leikata, mutta pitkä kuntoutus on eessä ja nyt sitä ollaan 4 kuukautta kuntoutettu ja nyt se sitten on kunnossa ja saa taas heitellä. No niin, kauan kestää sitten, kun nyt on päästy heittelyn makuun, niin siitä, että voi mennä kummulle ja syöttää pelissä? Kyllä se heinäkuun alkuun hyvin todennäköisesti menee heinäkuun puoleen väliin, että pitää hoitaa huolella toi käsi kuntoon. Ja niin kuin sanottua, niin mieluummin viikon liian myöhään aloittaa kuin viikko liian aikaisin. Että sillä voi olla katastrofaaliset seuraukset, jos liian aikaisin rupeaa hosumaan, niin hoidetaan kuntoon, mutta uskon, että heinäkuun aikana olen kummulla. Eli tämähän tarkoittaa sitä, että syyskuun Suomi-Ruotsi maaottelussa pitäisi olla käsi sitten priima tikissä. Kyllä joo, että sinne syksylle niin kuin pedataan silloin pudotuspelit Saksassa ja maaottelu sekä sitten se Dubai-reissu todennäköisesti eessä, niin sinne petaillaan sitä parasta kuntoa ja silläkin niin ei haittaa, vaikka tuo aloitus menee pikkusen myöhemmäksi kuin normaalisti. Joo, ja nyt tuossa jo vähän vihjasitkin asiaan, eli sopimus on allekirjoitettu, uusi pelipaikka on selvillä. Millä mielin ja minne olet menossa nyt tulevan kesäkauden pelaamaan? Bonn Capitals, eli Saksan Bundesliigan hallitsevan mestari riveihin ja tosi hyvillä fiiliksillä, että sieltä löytyi jo talvella coachi Markus, kenen kanssa ollaan hommia tehty ja oltu paljon yhteydessä ja hän sitten sanoi, että siellä olisi pelipaikka, jos kiinnostaa ja totta kai se kiinnostaa, että totta kai mestarijoukkue, niin lähdetään uusimaan sitä mestaruutta ja erittäin hyvällä fiiliksillä kyllä lähden Saksaa kohti. Hyvä, kiitoksia. Kiitti.